No niin, tervetuloa vuoden ensimmäisen breakdownin pariin. Ja tässä tosiaan on tullut oltua tuhma, kun joulupukki vei parran, mutta kyllä se kasvaa takaisin. Tosiaan puhutaan vähän viime vuoden, eli 23 vuoden kovimmista voimailusuorituksissa. Mä laadin tämmöisen pienen listan ja tässä olisi tosiaan nyt 7 mun mielestä viime vuoden kovinta voimailusuoritusta. Ja voi tietysti olla, että joku on jäänyt pois. Voitte sinne kommenttikenttään pistää itse sitten niitä omia ehdotuksia siitä kovimmasta suorituksesta. Elikkä sijalla on mastersikäinen Antti Savolainen, joka kävi nappaamassa avoimen EM-mitallin klassisesta voimanostosta. Ja tuossa kun Antin kanssa lyhyesti juttelin, että treenit oli kuulemma jäänyt tosi vähin, mutta se ehkä tekee suorituksesta sitten vielä kovemman tavallaan, että jos melkein ei hirveästi reeniä pystytään suorittamaan semmoisella varmuudella, että saadaan avoimen EM-mitalli, niin se kyllä oikeuttaa mun listalle. Ja Antti siinä kovia suorituksia kuitenkin teki, vaikka nyt ei ihan niin kuin parhaimpien päivien suorituksiin pystynyt, mutta kuitenkin, että pystytään nostamaan sillä tasolla. Sitten siellä 6 on tämmöinen nuori kaveri kuin Anton Nykänen, joka on nuoresta iästä huolimattaan onnistunut ottaa haltuunsa klassisessa penkkipunneruksessa avoimen luokan Suomen ennätyksen 74 kilon sarjassa. Ja ei näitä suorituksia ihan joka päivä tule vastaan, että joku junnuikäinen nostelee niin kuin avoimen Suomen ennätyksiä. Ja Antonhan piipahti kans niin kuin haastattelussa, joka on kanavalta katsottavissa, että jos sen on missannut, niin kannattaa se vilkaista läpi. Ja tässä tosiaan toi Antonin Suomen ennätys 74 kilon sarjaa, 185,5 kiloa. Ja lisää on ihan varmasti tulossa, että nuori mies näyttää reenaavan kuin viimeistä päivää. Että kunhan vaan ne hieno pysyy, niin tulee vielä tosi kovia rautoja. Tiedän, vaikka 200 kiloa nostaisi tohonkin sarjaan jo. Kaikki näyttää olevan mahdollista tälle nuorelle miehelle. Sitten sieltä 6 hypätään sijalle 5, jossa tuttu nimi tämänkin breakdownin seuraajille, eli penkkipunnerusvoimaa. Joni Tajakka kävi nappaamassa Euroopan mestaruuden 105 kilon sarjasta 222,5 kilon tuloksella ja avoimen luokan Euroopan mestaruus matkaa sinne Kempeleen suuntaan. Ja Jonihan tässä muutaman viikon sisään sitten puolustaa mestaruuttaan tuo penkkipunneruksen SM-kisoissa Pornaisissa. Sitten hypätään sijalle 4, jossa majailee Ellen Grönlund 76 kilon sarjaan 200 kyykky Suomen ennätys, penkkipunnerus 110 ja maastanosto 218,5 Suomen ennätys. Näillä nostoilla Elleni teki niin kuin isoimmat pisteet, mitä vuonna 2023 on tehty sekä miesten ja naisten sarjat mukaan lukien. Ja ei olla kaukana siitä, että Elleni tekee niin kuin isoimmat raudat Suomessa, vaikka on monta painoluokkaa naisten superia niin kuin alempana. Että on myös niin kuin hurja nainen, jolta voidaan odottaa vielä tosi paljon isompia rautoja, että on kyllä käsittämättömän kovat raudat ihan jo miehillekin osa noista nostoista, että hirmuisia rautoja. Sitten siirrytään sijalle 3, Niko Lappi. Niko tekee kans kovaa tulemista nyt ja on rikkonut useita Suomen ennätyksiä ja nyt voittaa juniori-ikäisenä kans avoimen luokan 93 kilon sarjan Suomen mestaruuden, joka on aika kova temppu. Ei siitä pääse mihinkään. Ja Nikokin tässä kisaa kuukauden sisään taisi olla junnujen SM-kisat, jossa varmaan haetaan edustuspaikkaa sitten maailmalle. Niin nähdään sitten, että mikä Nikon kunto on sitten lähempänä kisaa. Sitten sijalla 2, Fanni Savela ja avoimen luokan Euroopan ennätyspenkki klassisessa penkkipunneruksessa 69 kilon painoluokassa. Käsittämätön 121,5 kiloa Fannilta, tältä nuorelta naiselta.
voidaan myös kans niinku odottaa mitä vaan, että fanni on tosi kova niinku voimanostossakin, että eikä nyt ihan hirveästi ole vielä vuosia takana, että kyllä tota, tulee todella kova luuku, vaan pysyy ehjänä ja terveenä, niin tullaan näkemään todella, todella isoja rautoja vielä. Vaikka nämäkin nyt on hirveitä rautoja jo, mutta ei tota, monet miehekään ei tota 121 kiloa penkkaa, niin siinä on miehillekin sitten tekemistä. Sitten siellä yksi on Nuutti Mansukoski ja käsittämätön 360 kilon jalkakyykyn Suomen ennätys. Ja tietysti on ollut itse ollut hieno seurata tavallaan siitä Nuutin ekasta haastattelusta, sitä tietä tavallaan niin kuin Nuutin junnuvuosista tavallaan nyt siihen, kun nyt ne junnuvuosi loppu viime vuoteen, mutta Nuutista sitten tuli kuitenkin niin kuin juniorina Suomen klassisen historian vahvin niin kuin voimanostaja, joka on ihan tällä hetkellä omalla levelillään ja saa nähdä, mitä Nuutti sitten keksii nyt, kun on avoimen, tota, että ei olla enää junnuvuosissa, että nyt niin kuin taso maailmalla ainakin niin kuin kovenee, että en tiedä, kuka Suomesta sitten pystyy Nuutin haastaan. Mutta joo, tämä ei hirveästi perusteluita tarvitse, että Suomen vahvin voimanostaja klassisessa tota, juniori-ikäisenä. Ja siitä mennään sitten eteenpäin. Varmaan tänä vuonna kuvaillaan Nuutille uutta haastattelua. On ollut vähän puhetta siitä. Ja sitten jäikö jotain listalta puuttuun, että oliko esimerkiksi setämiesten Henrin toi hyljessoutu, että koskiko se sitä penkkiä vai ei. Mene ja tiedä. Jättäkää oma ehdotuksenne sinne vuoden 2023 voimailusuorituksesta kommenttikenttään ja puidaan sitten niitä, että onko siellä varten otettavia vaihtoehtoja. Ensi viikolla sitten uutta materiaalia voimailuun liittyen ja vahvaa vuotta 2024 kaikille seuraajille. Se on moro!